Moikka. EKP:n neuvosto piti eilen kokouksen. Ne kokoustaa niin kuin joka kuu, siis jo 6 viikon välein. Ja sitten sen jälkeen on aina tämmöinen press conference, eli niin kuin lehdistötilaisuus. Ja se voi katsoa aina suorana itse asiassa netistä sieltä EKP:n sivuilta. Voin yrittää löytää linkin tähän kanssa. Tallenteet pystyy katsoa sieltä kanssa. Ja se oli se lehdistötilaisuus alussa, kun se luki se pääjohtaja, se Christine Lagarde. Suomalaisten Lagarde, sen mitä ne oli päättänyt, niin se oli vähän semmoista bla bla bla, mutta sitten kun kysyttiin niitä, niin kun nämä media sai kysyä kysymyksiä, niin se oli sitten jo vähän mielenkiintoisempaa, mutta se tuli niin myöhään, niin mä nukahdin kesken sitä ja katsoin sen aamulla loppuun. Mutta siis mitä päätöksiä siellä tehtiin, niin oli ihan mielenkiintoista. Ensinnäkin ohjauskorko tulee pysyä samana nyt ainakin, eli nollissa. Mutta kun niillähän on ollut näitä osto-ohjelmia, eli vuonna 2014 EKP aloitti tämmöiset ABP-osto-ohjelmat, että ne ostaa yrityksiä ja valtioiden lainapelkakirjoja ja saa se on tätä elvytystä, ja kun sanoo myöskin rahan printtausta, niin ne on aina sanonut, että ne lopettaa ne osto-ohjelmat ennen kuin ohjauskorkoon ostetaan, ja ne on aloitti sitten uuden paketin ennen niin koronan alettua, jonka nimi on PEPP, PEP-osto-ohjelmat, niin ne on jo ilmoittanut aikaisemmin, että nämä PEP-ostot lopetetaan, ja se on vielä ihan aikataulussa. Mutta nyt niin kuin nämä APP-ostot lopetetaan normaalia aikaisemmin. Eli ne sanoo, että ne on valmistautunut siihen, että nämä APP-ostot loppuisi niin kuin Q3 tänä vuonna. Eli mitään radikaalia muutosta ei tullut siihen, mitä ne on aikaisemmin sanonut, mutta siis se mun mielestä oli mielenkiintoista, että koska mä aikaisemminkin puhuin tästä stagflaatioriskistä, eli jos on kova inflaatio ja sitten talous ei kasva, niin on tosi kova riski tälle stagflaatiolle, joka on niin kuin kaikista pahinta myrkkyä taloudelle, niin jotenkin mä itse ajattelin, että ehkä välttämättä EKP ei uskalla nostaa niitä korkoja, koska ettei ne niin kuin vie Eurooppaa lamaan. Mutta tämä viesti, että nyt ne aikoo niin kuin lopettaa nämä viimeisetkin osto-ohjelmat niin kuin jo tänä vuonna Q3, ne siis sanoi, että ne, jos niin kuin tämä tilanne ei muutu, niin sitten ne lopettaa, mutta ne jätti niin kuin vielä sen mahdollisuuden, että jos niin kuin vaikka inflaatio laskee, niin voi olla, että ne ei niitä lopeta. Mutta siis se, että ne aikoo ne lopettaa, eli koronanostot on siis ihan mahdollisia nyt niin kuin vielä tänä vuonna. Mutta siis kaksi tämmöistä selvää viestiä, mikä tuli kyllä viimeistään niin kuin siinä lehdistötilaisuudessa esille, että se Lagarde sanoi monta kertaa, että ne aikoo tehdä whatever it takes, että ne saa niin kuin pidettyä tämän niiden tehtävän, eli EKP-tehtävä on tämä hintavakauden säilyttäminen, eli inflaation kurissa pitäminen, niin se sanoi monta kertaa, että aikoo tehdä niin kuin whatever it takes, että tämä hintavakaus säilyisi, mikä siis tarkoittaa, että ne aikoo kyllä niin kuin jopa laskevaan talouteen nostaa niitä korkoja, jos se sen vaatii. Ja toinen, mitä se Lagarde niin kuin painotti myös sitä, että kaikki riippuu niin kuin datasta, että nyt on tosi epävarmoja aikoja, että tämä on se, mitä ne näkee nyt, mutta jos data kertoo, että tilanne muuttuu, niin ne on valmiita kyllä muuttaa suunnitelmiänsä. Eli niin kuin ne jätti itsellensä paljon optioita niin kuin toimia eri lailla tulevaisuudessa. Ehkä sen verran vielä, että tämä yllätti markkinat, tämä koko juttu. Jo sen lehdistötilaisuuden aikana Saksan 10-vuotisvaltion lainan korko lähti nouseen, ja tämä Saksan bundi on tämmöinen keskeinen, mitä aina myöskin katsotaan tässä koroissa, että se lähti heti nouseen, ja muidenkin maiden niin kuin valtioiden korot lähti myöskin nouseen. Ja tämä oli siinä mielessä yllättävää, että niin kuin eikä markkinat ajatellut, että tällainen sodan keskellä EKP lähtisi nyt niin kuin kiristämään tätä rahapolitiikkaa, koska nyt on kuitenkin erikoistilanne, mutta he ei ole niin kuin muuttanut suuntaansa tästä sodasta huolimatta tätä rahapolitiikan suuntaa. Ja tämä kertoo myöskin siitä, että EKP ajattelee, että se stagflaation riski ei ole niin iso, mitä tämä niin kuin jatkuvasti kiihtyvän inflaation riski on. Ja ne sanoi niin kuin siinä moneen kertaan, että uskovat vieläkin, että tämä on väliaikaista, koska johtuu pääasiassa energiasta ja sitten niin kuin näin toimitusten pullonkauloissa, mikä nekin on niin kuin hidastumaan päin. Eli ennustikohan ne 5,1 vai 5,2% inflaatio tälle vuodelle, mutta ensi vuodelle jo joku
joku 2,1 vai 2,2, että ei niin kuin lähelle sitä heidän 2% tavoitetta. Eli vieläkin ovat sillä linjalla, että tämä on täysin väliaikaista tämä inflaatio.